meillä on huippuhieno uusi sarja, Maku R-Pet. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nämä on uusiomuovista, asiakkaalta kerätystä muovista valmistettuja. Sen lisäksi nämä on tosiaan muovia. Nämä näyttää ja tuntuu aivan keraamisilta. Nämä on kuin keramiikkalautaset. Ja ne on uusiomuovia. Ja sen lisäksi ne käy astianpesukoneeseen. Eli niitä voi käyttää ihan päivittäisessä käytössä. Ja niissä on täällä kivaa säilytysrasia, vaikka leipälaatikkoa. Ja eri kokoisia laatikoita. Ja täällä on kiva tällainen kulho, jossa on siivilä ja leikkuulauta. Leikkuulaudalla on kiva teline, mihin käy 5. Ja sitten on monenkokoiset tiiviöt. Nyt kannattaa tutustua tähän uutuuteen.